Nyt on 24.12.2017 ja ollaan Oskupojan kanssa. Osku halusi mennä nukkumaan tonne yläkertaan asuntoautossa jo. Ja mä nukutan Oskun kanssa yleensä aina tuo noin. Se aina raapii tonne yläkertaan nukkuu. Mitä siinä nukkuu? Kero poika. Kero! Joo. Kero nukkuu siinä ja täällä sitten nukkuu laikatyttö. Tultiin tässä noin, mitähän tästä nousi, tunti puolitoista sitten tultiin asuntoautoon tuosta laavulta. Ja laavulta on noin suurin piirtein 500-600 metriä matkaa tähän. Asuntoautossa on lämmintä. 22 astetta ja virtaa on vielä sen 10.7. Tai toi valehtelee, että se on virtamäärä. Mulla on kaikki noi ottolamput, varapatterit ja kaikki maailman muut laturit on päällä. Jos ne on jotain pois tosta noin, niin katsotaan mitä se sitten näyttää. 11.2 näyttää toilla virta. Toi akku rupee itsellä, mikä tässä autossa on, niin se rupee olemaan ehtoa puolella. Ja no, niin siellä on varmaan joku 12.5, kun mulla on toi jääkaappikin nyt tuolla akulla päällä tossa, noin kun ne viti kaasua käyttää. Ja mutta tämmöiset tunnelmat täältä. Piti sanoa, missä mä nyt onkaan, mutta kun en mä taas muistakaan, missä mä oon. No mä oon kumminkin joka tapauksessa jossakin, mutta kello on suurin piirtein sen vartin yli yksi yöllä. Ja tonne mä kömmin kanssa ihan justiinsa 10-15 minuutin päästä näkemään unia. Ja Osku sinne menikin jo näkee. Haukkuu unia ja mä nukun tosiaan tossa noin. Ja kuka muu koira ei suostunut menee tonne noin. Vaikka kuinka monta kertaa on niinku laikaa koittanut sinne ja keroo ja ne nukkuu mieluummin täällä näin. Vanhassa asuntoautossa oli kans ihan sama homma kuin oltiin Oskun kanssa reissussa, niin se halusi aina kanssa tuonne yläkertaan nukkumaan. Ja se tosiaan nukkuu siellä niin kauan kuin itsekin herää. Vaikka mä nukkusin 10-12 tuntiakin siellä, niin se nukkuu, se on aina niin kauan kuin siellä kun mäkin herään, niin sitten se lähtee itsekin pois. Ei mitään muuta kuin hyvät joulut kaikille. Vai mitä haukut?